meitä liekkii. Tätä tunnetta ei pysty sammuttamaan. Arvostan Laukaassa tätä luontoa ja sitä, että täällä ihmiset kaikki on ihanoja ja mukavia. Jos muuttaa toiselta puolelta Suomea Laukaaseen, niin saa tosi nopeasti uusia kavereita. Hyvällä yhteistyöllä niin ihmisten välillä ja kunnan ja yrittäjien välillä niin me saadaan liekki syttymään ja tämä antaa meille molemmille paljon. Ja Laukaa työnantajana on mun mielestä reilu, työntekijöitään huomioiva ja sitten tämä koko ajan mennään eteenpäin. Katsotaan kohti tulevaisuutta. Laukassa on parasta, että ei kiusata koulussa ja saa paljon kavereita. Täällä on semmoinen niin kuin, ehkä tietyllä tavalla parempi henki ihmisten kesken, mikä näkyy jo ihan pelkästään, kun menet kauppaan. Niin se on ihan erilaista kuin jos isommassa kaupungissa. Että semmoinen maaseutu pitää, mikä mun mielestä on hyvä. Laukassa on parasta se, että se on elinvoimainen, vetovoimainen kunta, joka tuo sitä elinvoimaa tähän kaupunkiseutuun ja koko maakuntaan. Jyväskylä oli syyllisempi paikka, koska siellä ei ole mitään muuta kuin pelkkä telkkari ja tyhmielellä. Ja sä oot nyt Laukas. Että ilmapiiri on tosi hyvä ja se on niin kuin auttanut tähän sopeutumiseen. Aina saat apua, kun jostakin vähän huhuilet. Täällä on paljon eri-ikäisiä ihmisiä, paljon erilaisia asumismahdollisuuksia. Meillä on vireitä kyliä ja sitten meillä on taajamia. Ja Laukaa on mahdollisuuksien paikka. Tämä on paikka, hyvä paikka yrittää ja elää. Laukaassahan on viime vuosina rakennettu paljon, on uudet hienot puitteet. Sen lisäksi mä ajattelisin, että Laukaalla on aika iso merkitys koko Keski-Suomen maakunnan kannalta. Että voisi varmaan sanoa, että Keski-Suomi ei olisi Keski-Suomi ilman Laukaata. Mitä sanoisit, jos tulisinkin pieni, mä chillit on tulisimpi.